Tänään tehdään Caesar perunasalaattia ja sen päälle sitten vähän ravun pyrstöjä. Caesar salaatista varmaan miljoonia yksi erilaista versiota ja tässä tulee taas yksi teille lisää. Aika usein käytetään majoneesia siinä kastikkeessa, joka tekee tietysti aika raskaan siitä. Nyt tehdään tänne kermaviiliversio. Niin kuin olette ennenkin huomannut, mulle on tullut tänne vahva suhde tähän kermaviiliin. Se on loistava raaka-aine, varsinkin kesägrillauksessa toimii tosi hyvin. Sitten lisätään anjovista, vähän sinaappia, paprikakuutiot, tämmöiset vihreät paprikat, pieni määrä sitruunamehua, suolat ja pippurit, totta kai ne pitää olla, saada hyvät perut maut, ja kaprismarjat. Ja viimeisenä aineosana sitten vielä aivan pieneksi leikatut ruohosipulin varret. Jos te löydätte sieltä kalliokolosta sitä villiä ruohosipulia tai suolaheinää, niin käyttäkää ehdottomasti. Siinä on se todellinen kesän maku. Sitten sekoitetaan nämä kastikeainekset. Laitetaan joukkoon keitetyt uudet potut, jotka mä oon viipaloinut. Ja nyt on aika kevyt sekoitus, että peruna pysyy hyvin ehjänä. Laitetaan ne perunat vähän tälle kekomaisesti tähän keskelle. Mä sen verran tänään laiskalla päällä, jaksan niin hirveästi tiskata, niin kyllä samassa kulhossa, missä tehdään, niin voidaan myöskin laittaa ruoka tarjolle, kun vähän siistitään reunoja. Nyt mä käytän rukolaa tässä salaattiin. Aika usein Caesar-salaatissa puhutaan romainesalaatista, eli sidesalaatista. Sen on hyvin niin kuin vahvarunkoinen lehti, mutta hyvin voitte käyttää monen muunkinlaista salaattia. Sitten laitetaan vähän punasipulia. Ja sitten erilaisia rapuja. Nyt tässä on jokirapuja, jotka on suolaliemessä. Sitten löytyy perinteistä katkarapua. Ihan kumpaa tahansa voitte käyttää. Mä laitan nyt molempia. Minusta ne sopii erittäin hyvin tähän kunnon iso röykkiö tähän keskelle. Sitten vielä muutama sitruunaviipale koristeeksi ja sitten pistetään vähän tuosta vielä yrttejä ja sen jälkeen meidän salaatti alkaakin olla valmis. Noin, nyt saatiin vähän perunaa myöskin esille tästä, niin kiva syödä salaattia, missä näkee kaikki ainekset heti. Huomenna sitten tehdään lammasvartaita. Saatte muutaman hyvän vinkin, miten varrasruoka onnistuu. Ja muistakaa käydä meidän ohjelman kotisivuilla. Sieltä löytyy vaikka hyviä jälkiruokavinkkejä, mitä etsitte näihin kesägrillailujen oheen. Nähdään silloin, moi moi!